Morjestaa ja erinomaisen hyvää uutta vuotta kaikille katsojille. Nyt voitaisiin polkasta uusi vuosi käyntiin seuraavalla autoesittelyllä, joka on Honda NSX. NSX tuli meille tuossa lokakuussa, käytiin hakea se Itävallassa Salzburgista ja sieltä sitten kotimatkalla ajettiin Nürburgringin kautta, käytiin siellä ajaa pari ratakierrosta ja siitä sitten suoraan pohjoiseen Ruotsin kautta ja Tukholmasta sitten laivalla yli takaisin Suomeen. Tästä löytyy 2 jaksoa myöskin kanavalta. Jos et ole käynyt vielä katsomassa, niin käy ihmeessä vilkaisee. Siellä on kaikkea kommellusta ja ongelmaa ja myös Nürburgringiltä hyvää matskua. Sitten meille tuli uusi erä lippiksiä, eli KBC-TV:n tärkein yhteistyökumppani KBC Karage totta kai. Löytyy KBC-TV-logoa ja Japanin Love-lippua ja tuolta rakkaudella Japanista tekstiä. Ja mikä tietysti hienoimpana yksityiskohtana, niin se mistä oma harrastus kaikki alkoi, niin kolmoskorinen Supra, jonka on meille savolaisen Lauri piirtänyt. Ihan todella makea kuva ja sieltä löytyy Kotabei-kylttiä ja KBC-logokin tuossa alun perin oli, mutta nyt ei kaikki mahu luonnollisestikaan lippaa, mutta erittäin hieno yksityiskohta ja hienoa käsityötaidetta siitä. Tämmöisiä on nyt saatavilla, 35 € maksaa. Voi laittaa kommentteihin tai tavoittaa jotain muuta kautta. Toistaiseksi ei vielä ole mitään verkkokauppaa tai muuta, mutta katsotaan, jos noita keksitään lisää, niin totta kai sitten luonnollisesti lähdetään jotain verkkokaupan tynkääkin tekemään. Mutta niin, sitten meidän päätähteen palatakseni, niin, eli NSX-hän sai joululahjaksi Desmondin Regamasterit, jotka on tuolla. Niitä voitaisiin tässä sovitella. Ja sitten tuolta ovenpielestä löytyy myös toinen sarja TE37 ja pronssisena 18-tuumaisena. Niitä voisi sovittaa kans ihan huvikseen alle. Ja sitten vähän käydä autoa läpi, esitellä sitä ja sitten vähän listaa, mitä autolle tullaan tekemään tässä ennen ajokautta ja mitä muutoksia siihen on muuta suunnitteilla. Niin tämmöisellä ohjelmalla tämä jakso. Lähdetään katsomaan. Siitäpä pieni näyte, miltä tällainen NSX näyttää. Mutta lähdetään katsomaan sitten, mitä kaikkea tällaista autosta löytyy. Vilkaistaan ensin konepelli alle, vaikkei täällä nyt moottoria olekaan, mutta täällä on kyllä kaikkea muuta. Eli kun kyse on keskimoottoriautosta, niin tänne konepellin alle on sitten sijoitettu kaikkea apulaitteita. Monestihan myös keskimoottoriautoissa niin täältä löytyy tavaratilaa, mutta NSX:n tapauksessa niin ei ole mitään muuta kuin sitten ihan perimmäinen kontti on tavaratilaa. Eli täältä löytyy syylläri ja sille flekti totta kai, ja tuolta löytyy ABS:n pumppua ja cruise-aktuaattoria ja sitten kytkimen ja jarrujen tehostinsäiliöt ja osa sähköistä. Ja tässä on normaalisti vararengas, se ei ole nyt siinä meillä paikallaan ihan, pääsee akkua latailemaan tästä talvisaikaa. Ja tuolta löytyy tosiaan akku
keskeltä autoa. Ja sitten siinä on todennäköisesti sisäpuhallinmoottori on tuotu tänne konehuoneen puolelle. Vaikka olisin tuolla ainakin niin valtava tila kojelaudan alla, että saattaisi sinnekin mahtua, mutta ehkä sinne on sitten jotain muuta mahutettu tai nähty parhaaksi se tuohon laittaa. Mutta tämmöistä tavaraa löytyy konepellin tai keulapellin alta. Sitten varsinainen konepeitto. Sille löytyy aukaisumekanismi tuosta penkin takaa. Ja täältä löytyy sitten itse moottori. Moottoritila on aika kompakti ja sinne on onnistuttu survomaan tommonen 3 litran V6 aika mainiosti, että perus vaparimoottori. Täältä löytyy ilmansuodattimet ja paisuntasäiliöt ja öljykorkki on tuolla hyvin nähtävillä. Ja tähän oli tosiaan vaihdettu jo edellisen omistajan toimesta Science of Speedin täysputkisto, joka tuo vielä erityisen nätisti moottoriääniä esille paremmin kuin vakioputkisto, ja sieltä on katalysaattorit poistettu molemmat. Ja moottorierikoisuuksia muun muassa titaaniset kiertokanget, ja mitä tästä aikaisemmin on lueskellut, niin tähän ei edes tarkoitus ollut alun perin saada VTECkiä mahtumaan, mutta sitten se jostain syystä viime hetkessä kuitenkin sinne laitettiin täydentämään sitten tuon moottorierikoisuutta. Ja ihan hyvä niin, kyllä se tarjoaa niin hauskan ja laajan vetoalueen, menemisen tunteenkin jopa toi VTEC sit siinä yläkierroksilla, että todella hauskan tuntunen moottori, ja sit kun se vielä ärjyy tuossa niin sanotusti korvan juuressa, niin se antaa vielä siihen erityisesti semmosen kilpa-automaisen ja urheiluautomaisen fiiliksen. Tehoahan tuosta padasta on otettu ainoastaan se Japanin herrasmiessopimuksen 280 hevosvoimaa, joten ei tää nyt aivan tietysti missään superautolukemissa ole, mutta kyllähän se vuoden 90 autoksi niin sinällään on kuitenkin jo ihan tehokas vaparimoottorista. Enkä mä oikeastaan siihen osaa kaivata lisää voimaa. Ei mitään turbotuksia tai muita ainakaan ole suunnitelmissa, että antaa olla vaan tämmönen fiilistelyauto niin sanotusti. Ja sitten vielä tavaratila. Se aukeaa täältä. Täältä löytyy tämmönen pari matkalaukkua vetävä tavaratila. Ei mikään erityisen tilaava, mutta kyllä sillä nyt pari ihmisen matkatavarat kulki ihan mukavasti tuolla Saksassa, ja olihan siellä aika paljon kaikkea auton vakio-osaa ja muuta mukana. Ja sitten täältä lattia alta löytyy auton omat työkalut. Ja erikoisuutena pikkuinen kompura. Sitä en tiedä, onko tarkoituksella tuo vararengas aina niin kuin tyhjänä tuolla. Ainakin nyt kun se poistettiin sieltä, niin se oli ihan tyhjä. Että onko se niin kuin tarkoitus täyttää sitten vasta ongelmatilanteessa ja laittaa alle, vai onko se vaan tyhjentynyt sitten. Että joku funktiohan tuolle kompurallekin on tuossa varmaan niin kuin ajateltu. Sitten tuolta reunasta löytyy CD-boksi ja tuolla on ainoastaan sitten varoituskolmio tuolla punaisessa putkilossa. Mites sitten alapuoli? Tältäpä se näyttää sitten alapuolelta. Pohjalevy on hyvin tasainen. Totta kai kun sillä ei tarvi olla mitään voimansiirtoa tai muuta viemässä tilaa. Ja moottori alapuolelta. Siinä näkyy nyt etumaisten 3 sylinterin pakosarjat, ja sitten tuolta takaa sukeltaa tulla sitten takempien sylinterien pakosarja. Ja siinä sitten näkyy nyt se
Science of Speedin putkistosysteemi. Ihan pientä öljyvuotoa on näköjään tuolta. Noin pitää katsoa mistä ne tulee. Tukivarsien rakenne on kyllä todella teknisen näköinen. Ja myöskin aika kevyen näköinen, että kyllä siellä niinku mahdottoman hienoa insinöörityötä on kyllä auto eteen tehty silloin 90-luvun alussa. Ja tuolla näkyy itse asiassa, kun katsotaan, niin se nyrrekorjaus tuolla. Eli tuo lambda piti tuolta silloin irrottaa siinä nurmikentällä ja suojata tuo johto, kun se paloi tuohon pakosarjan päälle aika pahasti. Tuolta löytyy toinen lambda, eli etumaisten bänkkien lambda. Ja auto on kyllä tosi siisti alhaalta päin, että ei varmaan paljon ennen Suomea tai tätä meidän kotitietä ennen ole hiekkatietä hirveän paljon nähnytkään. Pikkusen likaantunut tältä pohjasta nyt, mutta on kyllä todella siistin oloinen kaikin puolin. Että ja nämä on kaikki täällä alumiinia, niin nehän ei silloin ruostu. Hapettuu korkeinta ja ottaa vähän väriä, mutta on kyllä hienoja alustaratkaisuja. Ja putkisto kiertää sieltä niin, että tuolta tulee takempien bänkkien putki ja tuosta tulee etumaisten bänkkien putki ja se kiertää vaimentimelle ja sieltä läpi ja tältä puolelta ulos toinen puoli ja sitten täältä kiertää mutka alapuolelle ja se sitten tulee tältä puolelta läpi. Et siinä on niinku 3+3 todennäköisesti läpivirtaava vaimen, niin en tiedä sotkeutuuko pakokaasut keskenään tuossa takavaimentimessa, mutta äänet on kyllä maukkaat. Nürburgringillakin muutama tuli sinne varikolle sanomaan, että olivat katsomassa ja kehovat kovasti ääniä. Paljon siellä on tavaraa nyt kun katsoo tuosta kuvasta, niin aikamoinen hässäkkä siellä on kaikkea ja kaikki on tosiaan alumiinia. No putkista tietenkään ei ole, mutta tukivarret ja auton kori täysin alumiininen. Niin erikoista rakennetta. Ja pohjalevy on melkeinpä suora. Saako sen tosta näkymään? Saa, noin. Tää on kyllä aivan luotisuora. Siinä kulkee ainoastaan tuossa kanava jäähytysputkille ja sitten siellä menee vaihdevaijerit ja taitaa olla ilmastoinnin putket. Eli kompura on silloin kuitenkin moottorin puolella. Ja etupuolella näyttää hyvin samalta kuin takana. Hyvin kevyen näköisiä tukivarsia. Hienoa suunnittelutyötä ja hyvin erinäköisiä ratkaisuja, mitä normaalisti on tottunut näkemään. Tuoltakin esimerkiksi niin alatukivarren rakenne, joka yhdistyy sitten tuohon. Ja sieltä nousee sitten vielä, näkyykö se tosta, tonne, joka yhdistyy sitten taas ylätukivarteen. Hyvin tommosia niinku ristikko kautta kennomaisia rakenteita. Varmaan johtuen osittain tuosta alumiinikorirakenteesta, että niitä on jouduttu yhdistelemään sitten vielä enemmän niin kuin tukivarsien kiinnityspisteitä toisiinsa. Mutta on hieno laite kyllä. Alhaaltakin päin tarkisteltu. No, otetaan autoa sen verran alas, otetaan pyörät pois ja sovitellaan sitten noita vanteita, mitä meillä ottaa tuossa. Sitten yksi jännä yksityiskohta. Eli etuvanteethan täällä on 16-tuumaiset. Ja takana 17-tuumaiset ihan jo suoraan tehtaalta.
Takarenkaissa nyt vähän korostuu se, että nämä mitkä jouduttiin Hockenheimista silloin ostamaan reissupaniikissa, niin nämä on yhtä profiilia korkeammat, mitkä siellä on normaalisti, mutta muutakaan ei ollut tarjolla, niin oli pakko niihin tyytyä, mutta hyvin toivat kotiin ja se on vaan nyt vähän tommonen hassun näköinen, kun on vähän profiilia enemmän, mutta etenkin tämä eturengas niin on tosi hassun pieni. Saa nähdä mitenkä hauskalta se näyttää tuossa, kun ruvetaan vertailemaan noihin alle sovitettaviin vanteisiin sitten, minkälainen pyörä se on. Vielä keksin yhden vannesarjan sovittaa tai sovitukseen, niin löytyy tommoset Cramlightsit. Näissä on etuvanteiden speksi semmonen, että se saattaisi jopa speksien puolesta sopiakin tonne NSX etukaariin, mutta saa nähdä minkälainen, onko noin vähän liian imelät sitten tämmöiseen klassisempaan urheiluautoon, mutta sovitetaan, sehän ei mitään maksa.